Näin kehitetään ihonhoitotuote. Saaren taika syntyi 2017, kun mun äiti halusi kehittää omalle haastavalle iholle ihonhoitotuotteita. Ensin meillä on aina meidän asiakkaan tarve tai joku muu ihohaaste, johon me lähdetään kehittämään ihonhoitotuotetta. Sitten me tehdään tutkimustyötä siitä, että minkä tyyppiset raaka-aineet sopii tällaiselle ihohaasteelle ja katsotaan myös erilaisia kliinisiä tutkimuksia. Sitten me lähdetään kokoamaan sitä formulaa, tehdään siitä testiversioita, testataan ensin meidän omalla iholla, henkilöstön iholla ja myös meidän ihanien asiakkaiden ihoilla, jotta meidän asiakkaatkin pääsee testaamaan meidän uutuuksia ja antaa niistä palautetta. Ja tämän palautteen pohjalta me sitten kehitetään näitä tuotteita vielä pidemmälle ja sitten kun me ollaan tyytyväisiä siihen lopputulokseen, me tehdään usein myös ihan kliinisiä tutkimuksia valmiille tuotteelle. Ja varmistetaan, että tuote esimerkiksi vähentää ryppyjä, vähentää punotusta, parantaa ihon suojamuuria, vähentää kosteuden haihtumista tai että sillä on jotain muita vaikutuksia, mitä me sillä tuotteella halutaan. Kun me ollaan tyytyväisiä tähän loppuformulaan ja se on läpässyt meidän sisäiset stabiilitestit, me lähetetään se vielä riippumattomalle taholle tutkittavaksi, joka tekee turvallisuusarvioinnin, säilyvyystestin ja varmistaa vielä stabiiliuden. Ja osalle tuotteista me teetetään vielä kliiniset tutkimukset. Sitten kun nämä on valmiit, niin tuote laitetaan vielä CPNP-rekisteriin ja sen jälkeen tehdään etiketit ja sitten tuote päätyy myyntiin ja sä pääset ostaa sen.